Olemme turkulainen. Ekopartnerit on Turun ja lähialueiden oma aidosti paikallinen palveluntuottaja, joka hoitaa jätehuoltosi kokonaisketjun aina astiasta hyödynnettäväksi. Laadimme yrityksellisesti toimivan ratkaisun, jonka avulla saamme arvokkaat materiaalit kiertoon ja autamme vähentämään jätteen määrää. Huolehdimme siitä, että jätehuoltosi on varmasti tehokas ja tukee kaupungimme hyvinvointia. Toiminnallamme autamme lämmittämään turkulaisia koteja sekä työpaikkoja ja haluamme tukea yritystäsi vihreän siirtymän polulla. Meidän Turkumme on vihreä.